Tää on varmaan viimeinen. Tää on viimeinen. Vedettekin täällä. No miltä se on tuntunut? Kuntoluokka, aika kunnon päälle kyllä. Kuntarin hallilla, kun toka kerran ajan vasta kokeisen jälkeen. Okei. Heinäkuussa meni pyykinluut ja suolisluun. Selvä. Meillä on niinku tiimikaveri, mun meni 3 viikkoa, 4 viikkoa. Joo. 3 viikkoa. Joo, mulla oli 5 ja suolisluut sinne. Heinäkuulla puhuin. No niin. Mitä? Nyt toka kertaa niin ajamassa. Pari viikkoa ollut töissä. 6 viikkoa tuli saaristiin. No, eiköhän mä lähdetään sitten. Saat mennä. Omi kastilla roolta.